kaikki mukaan. Meillä on nyt hieno tilaisuus kuulla tässä vähän näistä tietoturva- ja tekoälyverkkoasioista. Sen verran taustaksi, että me tuossa Mäkelän lomatuvilla kokoonnuttiin yrittäjäyhdistysten ja elinkeinovastaavien kanssa tässä marraskuun loppupuolella, ja siellä nousi esiin, että tällainen webinaari, jos saataisiin aikaiseksi, niin tällaiselle varmaan tarvetta olisi, ja nyt sitten tämä osallistujamäärä jo osoittaa sitä, että tarvetta on. Ja kuinka ollakaan, niin päädyttiin siihen, että talkoisiin varmaan saadaan ICT-Elmonetin väkeä mukaan, että kun ollaan täällä teidän ydinalueella, niin tämä on varmaan hyvinkin veneessä koko porukka. Ja tällainen ajatus on, korjatkaa Jarkko ja Janne, jos olen väärässä, että te asiantuntijana alustatte, ja me varmaan täältä voidaan sitten heittää kysymyksiä. Toki voidaan nostaa kättä pystyyn tai chattiin kirjoitella, mutta voidaan ihan suoraankin teiltä kysyä, eikö totta? Joo, kyllä voi keskeyttää, ja sitä parempi, mitä enemmän tulee keskustelua, että ihan vapaasti vaan. Ja voitaisiin vaikka Jannen kanssa, kun puolin ja toisin tässä esiintytään, että jos vaikka päivystetään, voisitte vaikka, tämä esittäjä yleensä vähän huonosti pystyy itse pollailemaan niitä käsiä ja muuta, niin varmistetaan sillä lailla, että kysyjät tulee huomioitua. Kyllä vaan, hieno homma, ja tosiaan tässä näin esitellään nyt vielä porukka, eli Jarkko Oksala, Elmonet Oyn toimitusjohtaja, ja sitten Janne Aaltonen, ICT-Elmo Oyn toimitusjohtaja. Näin, ja Ahdon Jutta meiltä täältä Pokosta hyppää kohta toiminnanjohtajan linjoille myös, niin hän sitten kun ollaan tämä tietoasia tässä käsitelty, niin Jutta sitten vielä kertoo näistä rahoitusmahdollisuuksista, mitä Poko täällä meillä Ylä-Pirkanmaalla tarjoaa näihin ratkaisuihin. Mutta eiköhän me anneta puheenvuoro Jarkolle ja Jannelle ja jäädään kuuloon. Olkaapa hyvä. Joo, kiitoksia. Me on sillä lailla sovittu, että Jarkko tässä aloittaa, ja varmistan, että onko tämä jaettu ruutu näkyy teille. Näkyy tänne jo ainakin. Kyllä näkyy. No niin. Joo. Ajatus sillä lailla, mä tässä johdattelen ja vähän ehkä voidaan taustottaa, ja toi Janne meillä on sitten niin kuin kaikkein kovin tietoturvaosaaja, niin hän voi sitten siihen kovaa ytimeen mennä niin kuin paremmin, mutta tässä niin kuin ihan taustoja, ja ihan molemmilla tulee tämmöinen intro, että tässä tavallaan Oksala Jarkosta tausta on tosiaan Elmonetin toimitusjohtaja nyt 1,5 vuotta ollut, ja myös ICT-Elmon hallituksen puheenjohtaja, ja sitten ICT-alalta on kokemusta pitkältä ajalta, että on ollut Tampereen kaupungin tietohallintojohtajana noin 11 vuotta, tosi iso IT-kokonaisuutta johtamassa, ja sitten vähän tämmöisessä konsulttiroolissa sitä aikaisemmin Sopicate-nimissä yrityksessä, ja sitten Nokialla monenlaisia rooleja, 14 vuotta siellä kaiken kaikkiaan, ja sitten näitä hallitusrooleja on tässä tämän päivätyön ohessa. Ja tuossa nyt sitten yksi harrastus tässä Tuuhrelta, josta nytkin tämä lähetys tulee, on tämmöinen loma-asuntohuvila-projekti, joka on sitten iltoja ja viikonloppuja vienyt niin vähän paremmassa hapessa kuin tuossa kuvassa, jossa vasta kaadettiin metsikkoa, mutta tämmöinen niin kuin tyypistä tällä lyhyesti.
No sitten mä ajattelin tämmöisellä yksinkertaisella johdattelulla vähän tätä meidän digitaalista työympäristöä kuvata. Kaikki me tavalla tai toisella siinä ollaan kiinni ja nytkin niin kuin sekä yhteistä että yritys- tai organisaatiokohtaista digitaalista työympäristöä niin kuin käytetään ja hyödynnetään. Ja kuva on nyt vähän tämmöinen ehkä naivistinen tai näin, mutta koittaa kertoa, että tuossa tuo yritys tai organisaatio, mitä te nyt itse kukin edustatte siinä linjalla tai työroolissa, niin on tuossa keskellä. Ja tämä talokuva kertoo sitä, että siellä on tämmöisiä digitaalisia sovelluksia, on ne sitten toiminnanohjausjärjestelmiä tai myynnin sovelluksia tai taloushallinnon sovelluksia tai konepajan sorvien ohjaussovelluksia. Ne menee tähän niin kuin digitaaliset sovellukset tasoon ja se aina riippuu siitä yrityksestä ja organisaatiosta, mitä ne on. Ja sitten täällä alla vähän niin kuin perustana on tämmöinen perustietotekniikkakerros, johon liittyy nyt vaikka ne tietoverkot tai työasemat tai tämmöiset asiat. Ja itse kukin on tässä jollain tavalla kiinni siinä yrityksen tietotekniikkaympäristössä. Tuossa vasemmalla näkyy nyt tietokone tai kännykkä ja siinä voidaan olla kiinni tämmöisellä kiinteällä yhteydellä, että jos te nyt tutkitte sitä teidän tietokonetta, niin siinä saattaa olla piuha kiinni seinään, niin siinä on todennäköisesti tuo kiinteä yhteys on se väylä tai sitten monesti langaton yhteys tai wifi, että jos te olette wifi-verkossa kiinni, niin sitten te siihen yritykseen olette kiinni tuolla wifillä ja jos sitten olette matkan päällä tai muuten, niin saattaa olla tuo langaton yhteys mobiilin kautta, joka kulkee tuolta sitten ylhäällä tukiaseman niin kuin kautta sinne internetin kautta. Joku sekin voi olla langaton yhteys sitten tuohon yritykseen tai kiinteä valokuitu ja tuo internetti kertoo sitten sitä isoa tietoliikennekokonaisuutta, mistä erilaisiin tietoihin pääsee kiinni ja sitten tuossa on vielä kuvattuna tuommoinen pilvipalvelu laatikko, että osa näistä palveluista ei olekaan täällä yrityksen sisällä enää, vaan ostetaan niin kuin kuukausihinnalla jotain palvelua, vaikka jotain ohjelmistoa X euroa kuussa, niin se pyörii jossain tuolla maailmalla niin sanotuissa kolessaleissa. Puhutaan software as a service-mallista, jossa siis kuukausimaksulla ostetaan sekä sitä ohjelmistoa että niitä tietokoneita, missä ne ohjelmistot pyörii. No, jos tätä nyt koittaa vähän käytännönläheisemmin vielä kertoa, että nyt kun ollaan kaikki Teamsissa, niin mitä tämä niin kuin käytännössä voisi tarkoittaa tuossa kuvassa, niin esimerkiksi näin, että se Teams-ruutu näkyy siellä välineellä, millä te olette tällä linjoilla tietokone tai kännykkä ja sitten näillä yhteyskanavilla se on kiinni tietyn verran tietotekniikkaa liittyen siihen Teamsiin ja Microsoftin ratkaisuihin löytyy sieltä teidän yrityksen omista ympäristöistä, mutta pääosa on se, että se pyörii Microsoftin konesalissa, niin sanotusti Microsoftin pilvessä, se ohjelmisto, millä tämäkin yhteys nyt luodaan ja tätä mun puhetta ja kuvaa, mitä välitän, niin liittyy täällä sitten näitä tietoverkkoja ja sitä kautta se jaetaan eri osallistujille. Eli näin esimerkiksi tämä Teams toimii, että se ei ole niin kuin yritykseen ostettu tietokone ja ohjelmisto, vaan yrityksen kuukausimaksulla ostama Microsoftin alusta, jossa on sitten paljon muitakin palveluita kuin pelkkä Teams, Wordit ja tämmöiset sähköpostiratkaisut sun muut. Tässä vähän niin kuin tämmöisenä rautalankana ja sitten jos me katsotaan vielä niin kuin, vähän niin kuin kohti sitä tietoturvallisuutta, niin samaan kuvaan vähän, että mehän työssä me käsitellään koko ajan entistä enemmän ja yksityisessä elämässä digitaalista tietoa eri muodossa erilaisilla ohjelmistoilla ja miten tämä tieto nyt sitten liikkuu tai sijaitsee tai miten sitä jalostetaan tässä kuvissa, niin ihan niin kuin ajatellen täältä tietokonekännykkä, niin joku joukko sitä tietoa, mitä te käytätte yrityksen toimintaan, on siellä tietokoneella tai kännykällä ja ihan tietoturvan näkökulmasta se, että jos teidän tietokone vaikka hukkuu tai varastetaan, niin kysymys on se, että no mitä sille tiedolle tapahtuu, että onko se jossain varmuuskopioituna täällä yrityksen tiloissa tai pilvipalvelussa, että silloin se
ehkä se tietokone on vain fyysinen väline, joka voidaan korvata ja mitään tietoa ei hukkunut. Mutta sitten jos se tieto onkin vaan siellä tietokoneella, joka tippuu veneestä järveen tai varastetaan, niin sitten voikin olla hankalampi tilanteen. Varmaan yksi semmoinen käytännön kysymys nyt tässä heti ääneen kysyttynä on se, että tiedättekö, miten teidän osalta asiat on. Ja sitten tietysti yrityksen niin kuin omissa ratkaisuissa on enemmän tietoa, että sen takia tuossa on niin kuin monta palapelikuvaa, että siellä on eri sovelluksia, jossa on vaikka asiakastietoja tai taloustietoja tai sensorvin ohjaustietoja tai jonkun suunnitelman tietoja tai niin poispäin. Ja sitten iso osa niistä tiedoista voi olla myös tuolla pilvipalveluissa. Ja tietoa tietysti näillä yhteysväleillä liikutellaan sitten, että se mitä te kännykässä tai tietokoneella räpläätte vaikka Wordia, niin itse asiassa se pilvipalvelussa sitten sijaitsee ja muotoutuu ja tallentuukin. Eli vaikka ne kotihakemistot Microsoftin ympäristössä, yleensä ne on niin kuin pilvessä tallessa, eli jos se tietokone hukkuu, niin lähtökohtaisesti siihen voidaan valikoida uusi tietokone, johon sitten vaan käyttäjätunnus pääsyhallinnalla niin kuin annetaan oikeudet, eli se uusi tietokone opetetaan käyttämään sitä edellisen tietokoneen muokkaamaa dataa, eli pääsyoikeuksilla, käyttäjätunnuksilla sitten päästään kiinni, ja silloin se hyvässä tilanteessa se tieto on vaan, se laite on vaan fyysinen laite, eikä sillä ole merkitystä, häviääkö se vai ei. Mutta tässä tosiaan niin kun, että digitaalinen tieto on elintärkeää yrityksille, mutta tietysti myös erittäin kiinnostavaa rikolliselle. Ja nyt sitten kysymyksiä, joita tänään vähän pohditaan, ja Janne tuossa alustaa tarkemmin, että miten sitä turvataan, fyysinen ympäristö, kuka teidän toimitiloihin pääsee, tiedättekö kellon avaimet tai pääsyoikeudet, ja jos siellä on niitä tietokoneita, niin kellä niihin on tunnukset, ja jos henkilö lähtee töistä pois, vaihtaa työpaikkaa, säilyykö ne tunnukset vai meneekö ne sovitusti umpeen. Ja sitten tietysti paljon tähän liittyy tekniikkaa, että minkälaisilla ohjelmistoilla ja tietokoneilla ja välineillä tätä tiedonhallintaa tehdään, mutta sitten entistä tärkeämpää on se, että miten ne ihmiset, jotka käyttävät, miten ne on koulutettu ja opetettu ja minkälaisilla toimintatavoilla toimitaan ja onko tavallaan kaikilla samat pelisäännöt vai eikö ole. Ja sitten tietysti johtaminen ja päätöksenteko entistä enemmän, mitä enemmän sitä digitaalista tietoa yrityksessä on ja mitä kriittisempää on se, niin sitä enemmän tietysti tämä asia on johtajien ja toimitusjohtajien ja jopa hallituksen päätöksentekoasia, että ymmärretäänkö riskienhallinnan näkökulmasta vaikka, että miten meidän digitaalisen tiedon suurimmat riskit on ja minkälaisilla toimenpiteillä sitten näitä niin kuin pienennetään tai poistetaan niitä riskejä. Ja siitä aasinsiltana niin meidän Elmonetti-konserni on sillä tässä genressä niin kuin tietysti hyvin kiinni, eli Elmonetti itsessään yhtiöinä tekee näitä fyysisiä yhteyksiä, kuituyhteyksiä sekä yksityishenkilöille että operaattoreille ja myös meidän tuotettuja yhteyksiä sitten meidän tytäryhtiö ICT-Elmo, joka toimittaa kattavat IT-palvelut niin kuin yritykselle, niin myös nämä yhteydet löytyy sitä kautta yrityksille ja sitten laajemmin IT-palveluita. Niin tämmöisellä lyhyellä johdannolla sekä aiheeseen että meidän organisaatioon siirrän nyt tässä vaiheessa sitten Jannelle puheenvuoroa, ja Janne johdattelee meitä sitten tähän tietoturva-asiaan syvällisemmin. Yes. Kiitos. Näkyykö kuva? Kuuluuko ääni vielä? Joo. Hyvä juttu. Jep, eli kanssa lyhyt esittäytyminen. Tosissaan Janne Aaltonen, mä oon Elmolla, ICT-Elmo Oy:llä toimarina. Tuossa kuvassa toimariluukki, ja sitten on myöskin tietoturva vastaavana. Vastaan Elmon koko tietoturvan kehittämisestä ja hallinnasta, ja paljon asiakastyötä kanssa tehdään. Ja jotta uskottavampi tietoturvapuhuja tänään, niin on huppari päällä nyt sitten tämä tietoturva hattu päässä tänään.
Mulla on kokemusta tosissaan tästä aiheesta, että tällainen ei välttämättä ei ole tuttu ISO 27001 standardi, niin siinä lead-auditoijana ja sitten tuo kansallisen turvallisuuden Katagri-vaatimukset kanssa, siinä on kanssa auditoija pätevyys, että sillä niin kuin isosti mandaatilla tässä puhun. Ja kysykää, mulla on aika paljon asiaa tässä. Ajattelin niin kuin tosissaan tuoda termejä ja konsepteja ja miten tietoturvarikolliset toimii, miten voi suojautua, mitä yrityksissä pitää huomioida, että saatte niin kuin kiinni näistä konsepteista. Ja kysykää, keskeyttäkää, jos tulee jotain sellaista, mikä menee ohi, niin voidaan käyttää enemmän aikaa sitten niihin asioihin. Jos lähdetään niin kuin liikkeelle, me puhutaan tietoturvasta, minkä takia tietoturva on niin kuin sanotaan haaste, uhka, ongelma yrityksille ja yksityisillekin, minkä takia siihen pitää tehdä ja kannattaa tehdä panostuksia, niin sehän lähtee siis siitä, että erilainen tieto, kaikki tieto, miten koneita konfiguroidaan, miten asiakkaita laskutetaan, tekninen ihmisten henkilötiedot, kaikki tämä, niin siis se on enemmän ja enemmän keskiössä kaikessa, mitä me tehdään. On niin kuin nykymaailman öljy. Arvokasta asiaa monellakin tavalla, suoraan ja epäsuorasti. Ja se, että sillä tiedolla on arvoa, niin sehän motivoi rikollisia. Eli tiedolla sinänsä tietoa, jos sitä saa varastettua, anastettua, niin sitä voi myydä, sillä voi kiristää ihmisiä, organisaatioita, yrityksiä. Se motivoi monia näitä rikollisia itse asiassa. Sitten joitakin rikollisia motivoi myöskin ihan niin kuin kiusanteko, rikollinen mieli. Halutaan tehdä haittaa. Ihminen on voinut suuttua jostain, loukkaantua tosi pahasti, vaikka entinen työntekijä tai jotain muuta jäänyt, niin silloin ihmiset voi tehdä uskomattomia juttuja. Joillekin se on ihan harrastuneisuutta, että kun kerran osataan näitä tietotekniikkajuttuja, niin sitten niitä käytetään hyväksi. Ja sitten enemmän ja enemmän, niin kuin on nähty, se on niin myöskin valtiollisten toimijoiden niin kuin työkalu osana sotaa. Oli jo toisessa maailmansodassa tosi keskeinen asia, kun Iso-Britannia murti Saksan viestintäsalaukset ja pääsi saamaan tietoa sieltä. Vakoilukeissejä on tosi paljon, tehdään erilaista vaikuttamistyötä ja muuta. Sitten yritysvakoilua kanssa tehdään, koitetaan saada tietoja sieltä. Mutta se tosissaan tiedolla on arvoa ihan niin kuin konkreettisesti ja sitä rikolliset yrittää käyttää hyväkseen. Sitten tässä alussa on jokunen niin kuin termi ehkä selkeyttämään. Puhutaan tietoturvasta, tietosuojasta ja sitten tietotekniikasta. Et monasti varmaan kun julkisuudessa keskustelua, uutisointia seuraa, niin voi tulla se mielikuva, että tietotekniikka, että tietoturva on niin kuin tietotekniikkaa, että ne on nämä IT-asiantuntijoiden juttuja. Tietotekniikka on keskeinen osa tietoturvaa, työkalu, millä tietoturvaa hallitaan, mutta siis tietotekniikka ja tietoturva ei ole sama asia. Tietoturva on paljon laajempi asia, tietotekniikka. Eli tietotekniikka varmasti pitää, se on niin kuin ATK-asiantuntijoiden leipälaji ja he ymmärtää siitä yksityiskohdat ja me muut niin kuin käytetään tietotekniikkapalveluita. Mutta tietoturva sitten taas on sellainen asia, että yritysten päättäjien, johtajien, johdon, omistajien pitää tämä asia ymmärtää. Että tämä ei ole siis sen IT-asiantuntijan hommia pelkästään, vaan ylimmän johdon pitää tämä ymmärtää. Ja mä avaan sitä vähän hieman enemmän tuossa, että mitä se on syönyt. Ja sitten toki on niin kuin tietosuoja kanssa.
käydään niitä tässä hieman tarkemmin läpi, mutta tietosuoja siis tarkoittaa yksittäisen ihmisen, yksittäisen henkilön, itse kukin meistä tietojen suojaamista. On ne sitten niinku terveystietoja tai työsuhteeseen liittyviä tietoja tai urheilujoukkueen ry:n jäsenten tietoja tai kameravalvontajärjestelmässä olevia tietoja tai ihan mitä vaan, mutta tietosuoja-asetus, EUn tietosuoja-asetus, joka tuli 2018 toukokuussa voimaan, se asettaa vaatimuksia siis niin kuin tälle, ja siinä siis tavoite on itse kunkin meistä rajata ja asettaa periaatteet sille, että miten tietoja saa käsitellä, ja yrityksissä pitäisi kaikenlaisissa yrityksissä pitäisi olla niin kuin yksinkertaistaan nämä 3 asiaa jollakin tasolla. Eli pitäisi olla tietosuojapolitiikka. Se on sellainen A4 voi olla 2 A4, missä on siis kirjoitettu auki, että mitä, miksi henkilötietoja tässä organisaatiossa käsitellään. Sitten 2. kohta, tietosuojaselosteet, niitä on sitten 1-N kappaletta, riippuen siitä, minkälaista toimintaa on, mutta jos on työntekijöitä ja työntekijöistä tietoja tallennetaan, käsitellään, niin sitten pitäisi olla niin kuin henkilöstön tietosuojaseloste. Jos tehdään rekrytointiin, niin rekrytointiin liittyen, jos on asiakkaita, niin kuin yleensä hyvällä yrityksellä on mahdollisimman paljon, niin sitten asiakasrekisteriin liittyen. Eli tällaiset tiedot pitäisi olla. Ja sitten tuo 3. kohta on henkilöstöä, voi olla yksin yrittäjäkin, joka näitä tekee, ja tuollainen löytyy kyllä tuolta tietosuojavaltuutetun verkkosivultakin tuollainen henkilötietojen käsittelyohjelma, mutta semmoinen pitää niin kuin olla organisaatiossa kanssa saatavilla, eli joku politiikka, mitä, miksi tässä tehdään, erilaiset selosteet ja sitten henkilötietojen käsittelyohje. Ja mä käyn tätä keskustelua yritysten päättäjien, organisaatioiden päättäjien kanssa, niin tällainen niin kuin kysymys on, että milloin teidän organisaation tietosuojadokumentaatio on viimeksi katselmoitu tai päivitetty. Ja aika usein, lähes aina, poikkeuksiakin toki on, mutta lähes aina ne on siis päivätty 2018 toukokuulle. Ja sen jälkeen näyttää, että niitä ei olisi päivitetty. Ja se on siis ongelma siitä syystä, että se ei luo sellaista niin kuin kauhean hyvää uskottavuutta, että organisaatiossa näitä tietosuoja-asioita aktiivisesti hoidetaan. Ja konkreettisesti se on ongelma siinä mielessä, että tähän GDPR:ään liittyy siis tällainen seuraamusmaksu, eli EU tai kansallinen viranomainen voi laittaa niin kuin sakot, jos ei toimita GDPR:n mukaan. Ja täällä on tällainen verkkosivusto GDPR Enforcement Tracker, eli tällainen niin kuin seuraamusmaksuseurantasivusto, niin täältä näkyy, että EU-tasolla näitä on laitettu maksuun yli 2100. Suomessakin on laitettu näitä maksuun 20 kappaletta. Täällä on Viking Linea ja muuta, toki sitten tämä Vastaamo kanssa löytyy täältä. Mutta ehkä tässä siis se pointti, että jos jotain sattuu, sitähän aina saattaa sattua, ja sitten jos viranomainen tulee niin tarkastaa, että miten te näitä henkilötietoja olette hoitanut, niin jos se näyttää, että teidän dokumentit on viimeksi 2018 toukokuussa päivitetty, niin se ei anna siis vahvaa kuvaa siitä, että johto on ottanut tätä vakavasti. Ja sen takia kannattaisi ottaa sellainen käytäntö, että kerran vuodessa esimerkiksi käydään ne läpi. Yleensä niihin ei hirveästi tarvitse päivittää. Voi olla, että vastuuhenkilöt on vaihtunut tai jotain muuta, niin se voi päivittää. Jos ei niihin ole mitään päivitettävää, niin sitten niihin kannattaa kirjata, että käyty läpi ja päivitetty 8. helmikuuta 2024. Ja sitten kun joku viranomainen tulee katsoa niitä joskus, niin teillä on siis näyttöä siitä, että tätä on aktiivisesti hallinnoitu. Toi on ehkä tuohon tietosuojaan liittyen, eli henkilötietojen suojaamiseen. Sitten jos mennään tietoturvaan, niin
avataan, että mitä se tarkoittaa. Niin kun mä sanoin, että se ei ole pelkästään niin kuin tietotekniikka-asia. Tietoturvahan koostuu, niin kuin virallinen määritelmä on näin, että toimia, joilla varmistetaan tiedon luottamuksellisuus, eheys ja saatavuus. No, mitä nämä termit sitten tarkoittaa? Niin luottamuksellisuus tarkoittaa sitä, että tiedolle on määritelty se, kenellä siihen on pääsy ja kenellä ei. Eli kenellä on oikeus lukea, käsitellä jotain tietoa. Vaikka nyt jos käytetään terveystietoa, niin kuin tässä on joku leikkaussalikuva taustalla, niin tarkoittaa, että mun terveystietoihin on pääsy mulla itsellä ja sitten niille, kenellä mä oon antanut luvan, eli hoitavilla osapuolilla. Ja toivottavasti ei muilla. Eheys tarkoittaa siis sitä, että se tieto ei saa muuttua, tai määritetään, että paljonko se tieto saa muuttua. Jos nyt mietitään terveystietoa, niin tuo luottamuksellisuus on toki niin kuin varmaan tuntuu ensin, että tosi tärkeä asia, mutta tämä eheys voi olla vielä tärkeämpi, nimittäin jos niin kuin pitäisi tehdä jotain hoitotoimenpiteitä ja siellä kantapalvelussa tai jossain mun terveystiedoissa onkin niin kuin väärät tiedot, niin saatetaan tehdä virheellisiä hoitotoimenpiteitä. Ja se voi olla siis tosi paljon pahempi kuin tuo luottamuksellisuus jossain tapauksissa. Saatavuus tarkoittaa sitä, että se tieto on siis saatavilla, niin kuin termi sanoo tuossa, siis se, että kun vaikka niitä hoitotoimenpiteitä pitäisi tehdä, niin jos ei se ole saatavilla, ja saatavuus määritellään monta kertaa niin, että miten pitkä aika niin kuin organisaatio voi sietää sitä, että se tieto ei ole saatavilla, onko se niin kuin sekunti vai minuutti vai viikko vai kuukausi, eli jollekin tiedolle voi olla, että se on ok, että se ei ole vaikka yhtenä päivänä saatavissa, riittää, että se on seuraavana päivänä sitten. Mutta nämä on niin kuin tietoturvan määrittely, ja sitten tosissaan mennään siihen, mitä mä sanoin, että tietoturva ei ole pelkästään niin kuin tietotekniikkaa, vaan se on niin kuin laajempi asia. Et tietoturvassa on monasti, kun se määritellään, niin siinä on tällaiset 3 osa-aluetta. Jos lähdetään liikkeelle tuosta, tosissaan tuo tekninen puoli on toki tärkeä, eli puhutaan monennäköisistä virustorjuntajutuista, palomuuri, eli estetään yrityksen tietojärjestelmiin, määritellään kuka sinne saa tulla sisään ja kuka ja niin poispäin. Nämä tekniset asiat on tosi tärkeitä ja ne on kehittynyt paljon. Mutta yhtä tärkeä asia on niin kuin fyysinen turvallisuus. Eli nyt sitten se rikollinen ei saa päästä niin kuin kävelemään sinne teidän toimistoon tai teidän kotiin tai ottaa teidän auton etupenkillä näkyy matkapuhelin tai tietokone, niin se ei saa siinä saa helpolla anastettua niitä. Yhtä lailla niin kuin se pitää varmistaa, että ne on siis fyysisesti turvassa, ne tiedot, tietokoneet, paperit, salaisia papereita ei ole hyvä jättää auton etupenkille tai pöydille lojumaan tai muuta. Eli tämä on osa kanssa tietoturvaa. Ja sitten se, kun mennään siihen johdon vastuulle, niin tietoturvaan liittyy sitten tällaiset kaikki niin kuin toimintaohjeet, toimintaperiaatteet, politiikat, miten tietoturvaa hoidetaan. Siihen liittyy ihmisasiat, eli kun rekrytoidaan uutta henkilöä, minkälaiset taustatarkastukset tehdään. Ja jokainen yritysorganisaatiohan voisi määrittää, että minkälaiset tarkastukset tehdään. Mun suositus on minimissä, että katsotaan henkilöllisyystodistukset, onko se henkilö se, joka sanoo olevansa. Sellaisiakin on, että ei ole se henkilö, joka se sanoo olevansa. Kun tätä kysyy, niin aika harvat Suomessa me luotetaan toisiimme, niin aina ei tarkasteta tuota. Sen lisäksi on hyvä varmaan tarkastaa, niin kuin, riippuu toki toimialasta, hyvä tarkastaa, onko se koulutus sitä, mitä hän sanoo olevansa. Jos puhutaan joissakin säännöllisissä toimialoilla, niin pitää oikeasti olla siis se koulutus, mitä sanoo olevansa. Hygieniapassi tai sairaanhoitajan koulutus tai muuta. Ja sitten myöskin työkokemus, että onko se sitä, mitä on. Että Aamulehdessä oli joku aika sitten se juttu, missä henkilö oli tosissaan ihan täysin keksityillä työkokemuksilla ja koulutuksilla ja muilla
päässyt rekryfirman kautta töihin ja jäi sitten kyllä kiinni, koska aikaisempi työnantaja ilmiantoi hänet. Mutta tosissaan niin noin kannattaa niin kuin miettiä, että nyt siinä omassa toiminnassa, liiketoiminnassa, mitä tekeekin, että miten noi taustat kannattaa tarkistaa. Ja tosissaan tietoturvahallinta tarkoittaa siis sitä, että tämä kokonaisuus on niin kuin ymmärretty, kuvattu ja hallittu. Ja mulla on tässä seuraavana on pari sivua tästä. Mä voin mennä tänne taaksepäin pari tänne. Mä näytin tässä, että tämä iso kuva on siis se, että GDPR-asetus, mikä tuli 18 voimaan, niin se määrittää EU-tasolla vaatimukset tietosuojalle. Nyt tälle tietoturvalle, mitä mä äsken kerroin, niin siihen on tulossa kanssa direktiivi, tällainen kuin kyberturvallisuusdirektiivi, Network and Information Security-direktiivi. Niin mä kerron nyt lyhyesti, että mistä siitä on kyse. Katoin, että osallistujana on suurin osa niin kuin, mikroyrityksiä, pieniä yrityksiä, niin tämä ei niin kuin suoraan koske, mutta mä kerron kohta, miksi teidän on hyvä ymmärtää hieman, että mistä on kyse. Tämä on tosissaan tuollainen EU-tasolla määritelty koko EUn kaikki maat kattava vaatimus samalla tavalla kuin GDPRkin, niin tämäkin on sanktioitu ja sakko tulee, jos ei toimita tämän mukaan. Ensin saa toki tehdä korjaavia toimenpiteitä, mutta siis se tulee koskemaan keskisuuria ja suuria yrityksiä, eli yli 50 työllistäviä yrityksiä, jotka toimii tällaisilla erittäin kriittisillä tai kriittisillä toimialoilla, jotka on listattu tässä. Esimerkiksi niin kuin kaikki niin kuin valmistusteollisuus hyvin laajasti. Täällä on niin kuin muiden koneiden ja laitteiden valmistus määritelty täällä. Eli sellaisia yrityksiä terveyspuolella koskee. Ja tätä tosissaan tulee viranomainen valvomaan ja tällekin on sanktioita. Ja tässä on sitten niitä vaatimuksia. Mä käyn näitä nyt yksityiskohtaisesti läpi. Tämä on toisen tunnin koulutuksen aihe, mutta niin kuin, miksi tämä on keskeinen asia ymmärtää, niin tosissaan tämä NIS2-direktiivi asettaa tällaiset vaatimukset niille yrityksille. Täällä on erilaisia, pitää olla tietoturvapolitiikat, pitää olla määritelty, miten tietoturvapoikkeamia käsitellään, pitää olla jatkuvuussuunnitelma, koulutukset säännöllisesti, henkilöstöturvallisuus, kaikki tällaiset asiat. Mutta se, mikä täällä on niin se oleellinen asia ymmärtää, että tämä asettaa vaatimuksia toimitusketjulle. Eli nyt jos teidän asiakkaana on joku sellainen yritys, jota tämä koskee, niin tämä direktiivi vaatii, että sen teidän asiakkaan pitää ymmärtää toimittajiensa tietoturvakäytännöt. Eli sen seurauksena voi olla, että tämä koskee teitä, jos on tosissaan keskikokoinen tai suurempi ja noilla kriittisillä toimialoilla. Jos se suoraan koskee, niin se voi tulla täältä teidän asiakkaan vaatimusten kautta. He voi kysyä, että miten teillä on tietoturva-asiat hoidettu. Ja silloin se tarkoittaa niin kuin noita asioita, mitä mä kerroin, että on toki niitä teknisiä tietoturva-asioita, mutta sitten on fyysisiä, henkilöstöpuolen rekrytoinnit, kuvattu se toiminta ja kaikkea tätä. Tällainen tulee siis voimaan. Sen nimi on NIS2-direktiivi, jos tulee vastaan. Tämä oli niin kuin näitä terminologiaa tässä pohjalla ja nyt mennään vähän niin kuin konkreettisempaan asiaan vaiheittain tässä. Kysykää tosissaan, jos tulee, ehkä niitä tulee tässä. Nyt niin kuin mä haluan avata tätä, että mistä nämä tietoturvauhat tulee, miten nämä rikolliset nyt toimii, miten niitä syntyy.
Siinä on niin kuin yksinkertaistaen 2 tekijää, 2 syytä, miksi tietoturvaongelmia on olemassa. Ensimmäinen on siis se, että kaikissa laitteissa, toki nyt tietokoneissa, mitä me käytetään tässäkin, on softeja, eli ohjelmistoja, ja niissä on virheitä. Ja ne virheet on niin sanottuja haavoittuvuuksia. Palataan kohta siihen, mitä se tarkoittaa. Ja niitä haavoittuvuuksia, ne on mahdollisuuksia näille rikollisille, ja ne käyttää niitä hyväkseen. Sitten toinen iso haavoittuvuus tässä koko maailmassa on me ihmiset. Eli me ollaan erehtyväisiä, meitä pystytään johdattelemaan, huijaamaan, niin se on se toinen ongelma tässä tietoturvapuolella. Nämä on ne mahdollisuudet näille rikollisille. Ja näistä haavoittuvuuksista olette saattanut lukea, aamulehdessäkin oli näissä Ylen uutisissa oli tästä, että tällainen Tietoevry, iso suomalainen pörssiyritys, joitakin viikkoja sitten massiivinen verkkohyökkäys. Ruotsissa erityisesti, tämä oli Ruotsin niiden konesali, niin siellä oli Ruotsissa monia julkisia palveluita alhaalla, eli ne ei toiminut aikoihin, vieläkään ei kaikki toimi. Ja siinä taustalla oli tällainen asia, kun Tietoevryllä oli joitakin verkkolaitteita, joissa oli niin sanotusti paikkaamattomia haavoittuvuuksia, ja nämä rikolliset pääsi käyttämään niitä hyväkseen. Ja sitten toinen ongelma oli siellä siis se, että tällaista niin sanottua 2-vaiheista tunnistusta ei ollut käytetty. Mä avaan ne kumpikin tässä, saattavat kuulostaa teknisiltä, mutta ne on tärkeitä niin kuin ymmärtää. Eli tällaisia haavoittuvuuksia oli rikolliset päässyt käyttämään, ja sitten tämmöistä niin kuin tunnistautumisen puutetta, mitä siellä oli. Ja nyt, että mitä tällainen haavoittuvuus tarkoittaa ohjelmassa? Se tarkoittaa ei kun voin puhua. Tuliko kysymys? Niin. Okei, joo. Siellä on jollakin, taitaa olla toinen puhelu päällä. Joo. Niin, no, se on joku toinen, joo. Joo, niin joo. No voisiko joku pykistää sen siellä sen toisen pakka? Joo, homma hoidettu. Joo, niin haavoittuvuus tarkoittaa sitä, että kun me käytetään jotain ohjelmaa tai jossain verkkolaitteessa on joku ohjelma tai tietokoneessa on joku ohjelma tai muualla, niin siinä on niin kuin normaali toiminta, mitä sen ohjelman tekijä on ajatellut. Eli tällainen normaali toiminta voi olla vaikka, että se pyytää sinua syöttämään sinne syntymäajan. Siihen syötetään sitten joku tuollainen niin kuin syntymäaika. Ja sitten se virheellinen toiminta on se, että mitä nämä rikolliset niin kuin testailee on, että ne syöttää siihen jonkun niin kuin oudon tiedon. Yksinkertaistaa siis tosissaan nämä haavoittuvuudet on tällaisia, kun siihen syöttää jonkun ihan oudon tiedon, vaikka A tuohon syntymäpäivän paikalle, niin sitten se ohjelma menee tavallaan sekaisin sillä tavalla, että se mahdollisesti avaa pääsy johonkin niin kuin väärään paikkaan. Ja tosissaan siitä syntyy tämä Tietoevrynkin ongelma, eli heillä oli joissakin verkkolaitteissa, ne oli tällaisia niin kuin Cisco verkkolaitteita, siellä ei ollut tehty päivityksiä, ja sitten Traficom, tämä Suomen tietoturvan pääylitason valvoja, nosti toisena asiana sen, että siellä ei ollut tällaista monivaiheista tunnistusta käytössä, eli se rikollinen pääsi sinne sisään tällaisen haavoittuvuuden kautta, sitten ne sai haalittua sieltä käyttäjätunnukset, ja sitten ne pääsi, mitä ne teki siellä on, niin ne niin kuin salaa ne kaikki tiedot, ja sitten sanoo, että maksakaa X miljoonaa, niin me voidaan palauttaa nämä. Että tämä on siis se tilanne siellä. Ja okei, mitä täällä nyt sitten voi tehdä? Ohjelmien valmistajat toki testaa näitä ohjelmia, ne yrittää löytää tuollaisia haavoittuvuuksia sieltä, mutta ohjelmia on niin paljon, että niitä kaikki ei löydetä.
aina kun ne löytää noita, niin ne tekee korjauksen niihin. Mitä me itse kukin niin kuin ohjelmien käyttäjänä, tietokoneiden käyttäjinä, puhelimen käyttäjinä voidaan tehdä, niin aina kun siihen meidän tietokoneeseen tai puhelimeen tai mihin vaan laitteeseen, verkkolaitteeseen tulee uusi päivitys, niin se kannattaa asentaa mahdollisimman nopeasti. Silloin me niin kuin tukitaan se haavoittuvuus, se aukko, mikä siellä on, mitä se rikollinen voi käyttää. Ja hyvä niin kuin ohjeistus on se, että kannattaa pitää nämä automaattipäivitykset päällä puhelimissa ja kaikissa sovelluksissa, mitä siellä puhelimessa on, että se pääsee päivittämään niitä automaattisesti. Eli nyt me käytiin tuo tekninen puoli, sitten on tämä, niin kuin tämä ihmispuoli, eli meitä ihmisiä, varmaan kukaan täällä mukana olevista ei ole välttynyt näiltä, että joku yrittää huijata, vaikka teknisesti ne järjestelmät on parempia ja parempia, niin silti sinne jää niitä mahdollisuuksia ja että jotkut sähköpostit tulee läpi. Eli tällaisia erilaisia huijausviestejä tulee sähköpostitse, mitä voi tulla tekstiviestitse, puhelimitse, joku soittaa, sanoo olevansa jotain. Uutisissa on ollut paljon viime aikoina sitä tällaisia niin kuin poliisihuijauksia, että soitetaan ja sanotaan, että on poliisi ja nyt pitäisi lähettää ne pankkitunnukset tänne. Poliisi ei koskaan toimi niin kuin noin, että niin kiire ei ole, että pitäisi niitä, ja poliisille ei ikinä tai pankille ei niin kuin tarvitse suusanallisesti tai lähettää ikinä mitään tunnuksia. Se kannattaa muistaa. Mutta se siis toimii nämä verkkohuijaukset sitten niin, että niissä sähköposteissa tai viesteissä on yleensä joku linkki tai liite, jota pyydetään klikkaamaan, ja sitten kun sitä klikkaa, niin menee johonkin tuollaiseen turvattomaan sivustoon, mihin sitten ehkä pyydetään laittamaan verkkopankkitunnuksia tai muuta. Tuossa on tuollainen Petteri Järvinen, joka on tietoturvakouluttajia ja nimiä Suomessa. Hän teki tällaisen havainnon, että jos haluaa mennä niin kuin omaveroon ja oli niin kuin Googleen pistänyt omaverohaun, niin siihen ensimmäiseksi ilmestyy sellainen huijaussivusto, eli huijari oli ostanut siis Googlelta maksullisen mainoksen, joka nosti hänet ensimmäisenä siihen hakutulokseen, ja siis se tosissaan meni huijaussivustolle. Googlehan seuraa näitä ja poistaa, kun niitä ilmi annetaan, mutta niitä voi olla siellä jonkun aikaa aina. Eli omaveroon ei kannata mennä siis näin, että googlaa tai mihinkään muuhunkaan Nordean palveluihin tai OPn palveluihin tai Säästöpankin palveluihin, vaan suoraan syöttää siihen sivuun www.omavero.fi tai ei kun www.vero.fi. Se on yksi vinkki. Ja sitten mistä sen sitten tunnistaa? Joskushan voi tulla niin kuin järkeviäkin sähköposteja, joskus tulee huijauksia. Yksi tapa tarkistaa tällä tavalla turvallisesti on, että kun se mitä rikolliset pystyy helpolla niin kuin väärentämään on tämä lähettäjänimi täällä. Esimerkiksi tämä on mulle tullut tuossa tammikuun alussa tullut viesti, tällainen joku Jonah. Adobe on yksi tapa itse asiassa allekirjoittaa sopimuksia. Että periaatteessa Adobelta olisi voinut tulla tällainen Adobe-työkalun kautta tällainen työsopimushyväksyntä, mitä tämä yrittää tässä olla. Mutta nyt kun mä klikkaan tätä, eli linkkejä ei pidä klikata, mutta tätä lähettäjänimeä voi klikata, niin sieltä näkyy tämä oikea sähköpostiosoite, joka on ihan outoa, eli se paljastaa sen, että tämä on huijaus. Ja sitten jos yhtään epäilyttää, niin ei kannata klikkailla mitään, eli mieluummin kannattaa ottaa puhelin käteen ja vaikka soittaa sille, keneltä se viesti on tullut, että lähetitkö mulle tällaisen laskun, mikä pitäisi nyt maksaa, tai lähetitkö mulle tällaisen linkin, tai lähettää tekstiviesti, lähetitkö tällaisen, jos asiakkaalta tulee joku outo, niin siinähän voi pistää, että moi, sain sulta tällaisen uuden laskun tai sopimuksen, että tuliko tämä tarkoituksella ja muuta. Eli kannattaa varmistaa, ja koskaan ei ole niin kiire. Nämä huijauksethan aina toimii niin, että on niin kuin valtava kiire just sillä hetkellä.
Sitten tunnusten varastaminen. Tämä on kanssa mitä rikolliset tekee. Mulla on kohta tarkemmin tuossa kanssa näistä käyttäjätunnuksista niin tosi keskeinen asia. Eli käyttäjätunnus on se, millä nyt kirjaudutaan mihin vaan yrityksen maksujärjestelmään tai sitten sähköpostipalveluun tai muuta. Sinne pistetään käyttäjätunnus ja salasana. Ja tosissaan näillä edellä mainituilla kalastelukeinoilla koitetaan saada nämä tunnukset käsiin. Se mikä on myöskin oleellista, tosissaan palaan siihen, että ydinongelmaan, että me käytetään aivan liian helppoja salasanoja nykymaailmassa. Että tuossa oikealla on tuollainen taulukko, missä tuo vasemmalla oleva luku 4-18 kertoo, että montako numeroa siinä salasanassa on. Että jos se on vaikka 4-numeroinen, niin se on 1, 2, 3, 4. Onko siinä pelkkiä numeroita, onko siinä numeroita ja kirjaimia, onko siinä isoja numeroita ja numeroita ja isoja pieniä kirjaimia, onko siinä erikoisnäppäimiä, erikoiskirjaimia, erikoismerkkejä siis. Ja tästä näkyy siis se, että vaikka olisi minkälaisia erikoismerkkejä, niin kone pystyy ihan vaan tällaisella raalla voimalla arvaamaan sen 2 viikon laskennan jälkeen 10-merkkisen salasanan. Toki tähän on monia sellaisia, että hyvissä järjestelmissä on sillä tavalla, että se estää sen, että miten monta kertaa pystyy arvaamaan ja niin poispäin. Mutta tavallaan niin kuin hyvä ymmärtää siis se, että tämmöiset niin kuin yllättävän pitkätkin ja monimutkaiset salasanat pystytään arvaamaan, tai siis kone pystyy ne laskemaan. Ja sitten yksi tällainen niin kuin ydinprinsiippi kanssa tietoturvassa on se, että rikolliset myöskin täällä tietoturvamaailmassa, niin kuin fyysisessäkin normaalimaailmassa, ottaa kohteikseen ne, ketkä on haavoittuvimpia uhreikseen. Ne yrittää murtautua sellaisiin yrityksiin, millä todennäköisesti se tietoturvataso on heikoimmillaan. Eli tavallaan oleellista on siis 2 asiaa, että ei ole se heikoin lenkki yrityksiä, organisaatioita tai yksilöitä. Ja sitten on myöskin oleellista, että niin kuin näyttää siltä ulospäin, että tietoturva-asiat on kunnossa. Jos teidän verkkosivulla on jotain tosi outoa, heikon näköistä, vanhaa materiaalia, se voi viestiä siitä. Ja monia muitakin tapoja sillä tavalla niin kuin demonstroida sitä, että aktiivisesti hoidetaan näitä asioita. Ja yksi prinsiippi kanssa on se, että tämä tietoturva ei tule niin kuin valmiiksi, että sekä rikolliset että puolustajat, eli me IT-firmat ja yritykset, me tehdään koko ajan parannuksia siihen tietoturvaan, mutta myöskin rikolliset etsii uusia polkuja. Kun joku aukko suljetaan, niin ne etsii uusia aukkoja. Eli tavallaan ei voi ajatella niin, että nyt se tietoturva tuli valmiiksi. Et tietoturvaa ei ole samalla tavalla kuin, niin kuin mä sanoin, tietosuoja GDPR-asioitakin pitää kehittää, seurata. Suurimmalla osalle ne tietosuojaselosteet, kun 2018 tehtiin, on aika kurantteja vielä, mutta tietoturvassa ei voi niin kuin monen vuoden välein katsoa ja tarkastella sitä, vaan se pitää niin kuin olla jatkuvaa työtä. Sitten mennään seuraava steppi konkreettisempaan vielä. Mitä minä itse voin tehdä, mitä te voitte tehdä, jotta me ei olla se heikoin lenkki. Eli minkälaisia toimenpiteitä. Nyt mennään tosissaan niihin käyttäjätunnuksiin. Tuossa oikealla näkyy maailman yleisimmät salasanat. Ihan oikeasti 23 tutkimus tehty. Jotkut käyttää tällaisia salasanoja. Jos suomalaisia salasanoja käydään läpi, niin siellä on tuhmia sanoja ja kaikennäköisiä tällaisia. Ja tosissaan tietokone ja
rikolliset pystyy kyllä niin kuin arvaamaan niitä helpolla. Kehittyneimmissä, vaikka näissä Microsoft-järjestelmissä, mitä Elmokin tarjoaa, niin ja kun on sellaiset turvalliset Microsoft 365-lisenssit, niin siellä on estetty tällaisten tunnettujen helppojen salasanojen käyttö. Eli semmoista ei voi edes syöttää, sinne ei voi syöttää 1, 2, 3, 4 tai salasana, nimistä salasanaa, tai salasana kirjoitettu toisinpäin, tai salasana huutomerkki, tällaisia asioita ei voi. Se, että pistää huutomerkin salasanan perään, niin sekin on tunnettu kikka, että sitäkään meidän ei kannata tehdä. Okei, mutta mitä sitten voisi tehdä? Hyviä ohjeita, perusohjeita. Käytä hyviä salasanoja. Mitä se nyt sitten tarkoittaa? Se tarkoittaa, että sen pitää olla pitkä, vähintään 15 merkkiä, niin kuin nähtiin aikaisemmin, niin sellaista ei pysty tietokone murskaamaan, eikä kukaan arvaamaan. Käytetään erikoismerkkejä. Nyt sitten tulee tietenkin se kysymys, että miten tuollaisen niin kuin muistaa kukaan. No, ei muistakaan. Sen takia kannattaa käyttää hallintasovellusta, salasanojen hallintasovellusta. Mulla on kohta siitä, että mitä se tarkoittaa. Perusohje 2. Käytä eri salasanaa eri palveluissa. Jos nyt olisi linjalta kysyttäisiin käsi ylös, kenellä on kaikissa palveluissa eri salasana. Mulla on, ei ollut 3 vuotta sitten, mutta sitten tein sen. Se oli jonkun tunnin operaatio, kun tuolla salasanasovelluksella kävin läpi ja muutin kaikki. Ei saa käyttää samaa salasanaa. Esimerkiksi sellaisia voi olla, että käyttää niin kuin henkkohteelämässä somealustalla, Facebookissa, jossain muualla samaa salasanaa kuin työmaailmassa, niin sitten kun se henkkohteelämässä murretaan, niin se pääsee se rikollinen sinne yrityksenkin verkkoihin. Tuollainenkin niin kuin mielenkiintoinen vinkki, että kun usein pitää kirjautua kaikki uusiin palveluihin, mitä tulee vastaan, niin nyt jos miettii, että okei, mä en muista mikä se salasana on, niin senhän voisi tehdä niin, että laittaa siihen jonkun monimutkaisen salasanan, esimerkiksi tuollaisesta hallintaohjelmasta pyytää sen tai pistää siis todella monimutkaisen, niin sehän ei sinänsä haittaa, ettei muista sitä itsekään sitä salasanaa, koska siellä on tällainen, oletko unohtanut salasanan toiminta. Sitähän voi käyttää sitten tarvittaessa. Toki siihen liittyy sitten se, että jos teille tulee, olen unohtanut salasanan tällainen ilmoitus sähköpostiin, niin olkaa tarkkana, että oletteko te tehnyt sellaisen uusintapyynnön vai ette. Jos ette ole, niin sitten joku rikollinen yrittää käyttää teidän tunnuksilla sitä. Niin silloin ei missään nimessä pidä hyväksyä sitä, vaan kannattaa kirjautua siihen palveluun, mistä se on tullut ja muuttaa se salasana, mikä siellä on. Kyberturvallisuuskeskus on erittäin hyvä lähde, jos haluatte perehtyä enemmän. Niillä on hienoja, on hyviä ohjeita, salasanat haltuun, salasanojen käytöstä liittyvät ohjeistukset. Sitten tämä monivaiheinen, kaksivaiheinen tunnistus. Mä sanoin, että tietoturva ei tule koskaan valmiiksi, mutta tämä nostaa kaikkien palveluiden turvallisuutta todella dramaattisesti. Eli salasanan murron todennäköisyys pienenee 99%, 1/100 siis menee. Otetaan tällainen kaksivaiheinen tunnistus. Kutsutaan MFA, Multi-Factor Authentication, kaksivaiheinen tunnistus, vahva tunnistus, tällaisilla termeillä. Tällainen pystytään ottaa käytännössä niin kuin siviilielämän, yksityiselämän palveluissa. Kaikissa melkein on mahdollisuus, se ei tule automaattisesti käyttöön, mutta on se sitten Facebook tai Gmail tai sitten yrityspuolella myöskin kaikki niin kuin pankkijärjestelmät ja muut, niin niistä löytyy tällainen. Se ei ole automaattisesti käytössä, teidän kannattaa selvittää, miten se saadaan otettua käyttöön ja ottaa se käyttöön. Ja tämähän tarkoittaa, tämä MFA eli kaksivaiheinen tai monivaiheinen tai vahva tunnistus tarkoittaa siis sitä, että pelkällä
käyttäjätunnus ja salasanayhdistelmällä ei pääse sisälle mihinkään. Eli kun mä syötän siihen käyttäjätunnuksen ja salasanan, niin sitten tarvittaessa ei välttämättä aina, mutta se taustajärjestelmä katsoo, onko tämä semmoinen niin kuin riskikirjautuminen, niin se pyytää tuollaisen varmistuksen. Joissakin palveluissa se pyytää sitä varmistusta aina. Esimerkiksi verkkopankissa se pyytää sitä aina, että pelkällä sillä käyttäjätunnuksella sinne ei pääse. Se pyytää tällaisen varmistuksen. Se tehdään se varmistus vaikka tämmöisellä jollain autentikaattorisovelluksella tai tekstiviestillä, tai sitten se voi olla, että sieltä tulee puhelu tai joku muu, ja sitten se tehdään ja sitten se pääsee sinne sisään. Toi kannattaa ottaa käyttöön. Sitten toinen asia, mihin mä viittasin tuossa, eli salasanan hallintasovellus. Mikä näissä on idea? Idea on tosissaan se, että meillä kaikilla on varmaan niin kuin kymmeniä erilaisia palveluita ja järjestelmiä, mihin pitäisi niin kuin kirjautua. Ja niin kuin mä sanoin nyt, sitten tämä tietoturva-asiantuntijan ohjeistus on se, että niissä pitäisi olla eri salasana kaikissa. Sitten se pitäisi olla vielä hyvä salasana, eli pitkä. Miten niitä muistaa? No siihen on olemassa tällaisia salasanoja ja hallintasovelluksia. Osa niistä on ilmaisia, osa maksaa jonkun verran, joitakin euroja kuussa, mutta se on niin kuin pieni vakuutus siitä, että tunnukset on turvassa. Eli ne on sellaisia, että sun pitää muistaa yksi vahva salasana, millä sä kirjaudut siihen salasanan hallintajärjestelmään. Ja sitten aina kun tulee uusi järjestelmä, niin kirjaudutaan sinne. Se auttaa sua määrittämään sen vahva salasana, eli tämä nyt on F-Secure, ei mikään myyntiehdotus, mutta F-Securen tällainen ID Protection, niin sillä voi määrittää, että vähintään 16 merkkiä ja erikoismerkkiä ja kaikkia näitä, niin sitten se arpoot on, mulla ei ole itsellä käytössä tämä salasana missään, mutta tämä nyt on esimerkkinä tässä. Sitten se syötetään sinne järjestelmään. Ja sitten kun tavallaan pitää kirjautua johonkin uuteen palveluun, niin se salasana saadaan haettua automaattisesti tästä palvelusta. Tämä on se paras tapa. Sitten tällainen tuossa Tietoevrynkin keississä ne rikollisethan yrittää, nyt me mennään niin kuin yritysmaailmaan, yrityskäyttäjiin, että siviilikäyttäjillähän harvemmin tällaisia asioita, mutta siis puhutaan tällaisista niin kuin pääkäyttäjäoikeuksista, admin-oikeuksista. Eli teillä itse kullakin on tietokone, yrityksen tietokone, niin ne käyttäjäoikeudet voi olla tämmöiset peruskäyttäjätason oikeudet tai sitten tällaiset niin kuin pääkäyttäjä, admin, järjestelmävalvojatunnukset. Se järjestelmävalvoja admin-tunnus tarkoittaa siis sitä, että sillä pääsee asentaa ohjelmia sinne, pääsee muuttamaan asetuksia ja niin poispäin. Eli saa tehtyä dramaattisesti tuhoa. Silloin kun on tällaiset peruskäyttäjätason tunnukset, niin jos rikollinen saa sellaisen käsinsä, sekin on kurja juttu, mutta sille ei saa aikaan niin pahoja asioita lainkaan. Sen takia tällainen niin kuin vahva suositus ja meidän suositus, mitä me ajetaan meidän asiakkaalle on, että käyttäjillä on tällaiset user-taso-oikeudet vaan. Ja sitten jos sinne pitää asentaa jotain uusia ohjelmia, niin ne tekee sitten IT-asiantuntija erillisillä rajatuilla tunnuksilla. Tässä on sellainenkin asia, että sellaiset koneet, missä on tällaiset user-käyttäjätason tunnukset, niin ne toimii paljon luotettavammin. Tästä on tutkimustietoa, eli ne on nopeampia, niissä on vähemmän vikoja, häiriöitä, ja siis se johtuu siis siitä, että kun siinä on näitä laajempia oikeuksia, niin se käyttäjä asentelee sinne kaiken näköistä sitä sun tätä, ja se koneen suorituskyky menee ja ohjelmat menee niin kuin sekaisin. Tollainen asia. Sitten yrityspäättäjille siellä Microsoft, monet teistä käyttää, me käytetään tänään tässä Microsoft
Teams, Microsoft on maailman suurin tietoturvayritys, panostanut todella paljon tuohon, että ne on tehnyt siis sellaisia suojaustoimenpiteitä, mitkä auttaa tätä turvallisuutta. Mutta jotta ne saadaan käyttöön, niin yrityksen pitää ja kannattaa hankkia tällaiset niin kuin järeemmät, enemmän ominaisuuksia sisältävät Microsoft-lisenssit, eli niin sanottu Microsoft Business Premium-lisenssi. Tämä on semmoinen, minkä Microsoft on luonut alle 300 henkeä työllistäviä yrityksen tällainen niin kuin kokonaispaketti. Maksaa jonkun verran, mutta sinne on pakattu todella paljon ominaisuuksia. Eli suositus on, että ottaa tällaisen käyttöön ja sitten pyytää IT-kumppania tekemään sinne sellaiset konfiguroinnit, tietoturvakonfiguroinnit, eli valmiiksi siinä ei ole noita olemassa. Eli kun tällaiset ottaa käyttöön, niin sieltä saa sellaisia ominaisuuksia esimerkiksi, että se tarkastaa etukäteen liitetiedostot, mitä teille lähetetään, tai tekee niihin virustarkastuksen ja luotettavuuden tarkastuksen. Se tarkastaa, jos sähköpostissa on linkkejä mukana ja monennäköisiä muita varotoimenpiteitä, mitkä niin kuin nostaa turvallisuutta. Sitten työvälineistä jokunen sana. Pahoittelut, jos siellä on ladakäyttäjiä paljon, ei ole tarkoitus morkata ladaa tässä mitenkään, mutta tuo oikean puolen kuvat tuossa niin kuin demonstroi siis sitä, että nämä nykyaikaiset tietotekniikkatyövälineet, nämä tietokoneet, mitä meillä on käytössä ja matkapuhelimet ja muut, niin nämä on todella kehittyneitä yhtä paljon kuin autojen turvallisuus on tuosta Lada 2107 muuttunut moderniin Volvoon, niin siis turvallisuusjärjestelmät on kehittynyt yhtä paljon. Ja nyt sitten kun työympäristössä käytetään näitä työvälineitä, työnantaja tarjoaa työvälineet, niin on todella tärkeää, että niitä turvallisuusratkaisuja ja konfiguraatioita ja ominaisuuksia ei oteta pois sieltä. Ja siihen tietokoneeseen ei kannata kytkeä mitään niin kuin ulkopuolista ylimääräistä, eli nyt jos siellä on kaikki ohjelmistot niin kuin määritelty turvallisesti, niin yksi tapahan päästä siihen koneeseen on pistää siihen tällainen USB-tikku kiinni, jossa on joku saastuttava ohjelma. Eli sellaisia USB-tikkuja, mistä te ette ole 100% varmoja, kenen ne on, mistä ne on tullut, ei pidä laittaa tuohon. Sellaisiakin niin kuin kikkoja käyttää jotkut rikolliset, että ne saattaa vaikka jättää sen kohteen auton läheisyyteen jonkun arvokkaan USB-tikun myyntipaketissa, ja siinä USB-tikussa onkin sitten haittaohjelma. Joku ottaa sen innossaan siitä ja ottaa käyttöön, sillä pääsee sinne sisään. Tai sitten pari viikkoa sitten yksi asiakas kertoi tässä, heillä on asiakkaina kiinalaisia yrityksiä, kiinalaisia asiakkaan edustaja oli tuossa Lempäälässä käymässä, ja sillä oli sitten joku esitys tai joku materiaali mukana, niin ennen kuin he huomasivat mitään, niin se oli lyönyt sen USB-kortin sitten tämän asiakkaan koneeseen kiinni. Nyt se kysyi, että mitä tässä pitäisi niin kuin tehdä, niin kannattaa tarkastaa se kone, että todennäköisesti sillä asiakkaalla ei ollut mitään tarkoitus, että hän mitään siihen virusta pistää tai muuta haittaohjelmaa, mutta siinä USB-tikussa saattaa silti olla sellainen. Eli nämä työkoneet, työssä käytetyt koneet, sellaiset, millä pystyy maksamaan laskuja ja hallinnoida yrityksen palveluita ja muuta, niin kannattaa olla erittäin kriittinen, että mitä niihin pistää, tehdä niihin tiukat asetukset, pyytää IT-kumppani tekemään tiukat asetukset ja mahdollisimman vähän käyttää näitä siviilijuttuja, turvattomampia juttuja siihen, että se on niin kuin pieni kustannus, että ostaa sitten vaikka henkilökohtaiseen käyttöön sen toisen koneen, millä sitten voi vähän villimmin surffailla. Joo, käyttäjätunnukset, salasanat on henkilökohtaisia, että niitä ei pidä koskaan antaa, että IT-tukikaan ei
jos Intiasta soittaa tai vaikka soittaa Suomesta, niin niille ei pidä antaa niitä salasanoja ja tunnuksia. Ei niiden tarvitse. IT-tuki tietää ne itse, jos on tarvis, niillä on ne admin-tunnukset tarvittaessa. Tässä on tällainen Nordea-keissi, jossa Nordean työntekijä lainaili kollegojen tunnuksia ja siirteli rahoja niillä, ja hän ei niin kuin tavallaan itse näytti, että itse ei ollut tehnyt mitään siinä. Työkaluihin liittyen tällainen ominaisuus on kaikissa Windows-tietokoneissa automaattisesti ja ilmainen kuin BitLocker. Sitten menette sinne käynnistysvalikkoon, niin sieltä löytyy BitLocker. Niin yrityskoneissa ainakin pitää olla BitLocker aktivoituna. Ja toki nyt sitten se pitää se salasana muistaa, mikä se on. Että jos sen unohtaa, niin sillä koneella ei sitten tee yhtään mitään. Mutta tämä BitLocker on siis sellainen, että se salaa sen koko tietokoneen sisällön. Eli nyt sitten hyöty siinä on se, että jos joku varastaa sen koneen, niin se ei pääse niihin tietoihin sisälle, siihen dataan, mitä siellä on, tai asetuksiin, niitä ei pääse muuttamaan. Eli tämä on niin kuin yksi tällainen ydinprinsiippi kanssa tietoturvallisessa maailmassa. Sitten mennään siihen, niin kuin mä sanoin, että tietoturva on muutakin kuin tämä digitaali IT-maailma. Niin toimitilojen turvallisuus, se ei saa olla siis suurin uhka ja haavoittuvuus, että joku kävelee sinne toimistoon ja ottaa tietokoneen mukaan siellä, varsinkin jos ei ole BitLocker aktivoitu, niin sehän on helpoin tapa sinne, käynnistetään vaan tai otetaan se kovalevy irti siitä koneesta, niin pääsee lukemaan kaikki tiedot, mitä siellä kovalevyllä on. Jos BitLocker on päällä, niin ei pääse. Mutta toisissaan tällainen linkki löytyy googlaamallakin. Ylen toimittaja testasi pääsy 11 yhteiskunnallisesti kriittiseen toimitilaan. Niin 10 niistä se testihenkilö pääsi. Ja ne keinot, mitä sinne mennään sisälle, on pistetään tuollainen varustus, kun Jarkolla oli tuossa alkuesittelyssä, niin, ja joku lauta olkapäällä, niin varmasti pääsee sisään. Sympatiaa on sen verran, että kaverilla on muutenkin kiireinen työpäivä, että päästetään sisään. Ei kysytä sen enempää millään asialla, oletetaan, että on niin tulos korjaamaan jotain. Tai sitten on puhelu päällä, mä en ehdi nyt ihan puhua, päästä mut sisään. Tai sitten tuossa oikealla alakulmalla on kiukkunen pomomies, niin päästetään sisään. Mutta siis pointti se, että kannattaa olla niin kuin isompi yritys tai muuta, jos ei tunneta tai tulee jotain ulkopuolisia, niin tai itse asiassa kotonakin, kun tulee joku huoltaa tai kartoittaa jotain, niin on se hyvä katsoa se henkilökortti, että kuka sä oot, niin kuin, kuka tämä ihminen on. Eli että tunnistetaan, kuka henkilö on, joka on tulossa, ja onko tällä henkilöllä oikeus ja pääsy tuonne. Sitten puhutaan tietoturva, tällainen yksi prinsiippi on puhtaan pöydän ja puhtaan näytön periaate. Puhtaan pöydän periaate ei tarkoita siis sitä, että pistetään kahvikupit astianpesukoneeseen, sekin on tärkeä asia kyllä, mutta tämä tarkoittaa siis sitä, että ei jätetä pöydille luottamuksellisia tietoja pyörimään, koska ne saadaan anastettua siitä. Ja ei jätetä tietokonetta näyttö auki silloin, kun ei olla itse siinä paikalla. Joku voi olla kirjastossa, menee käymään vessassa, kone jää auki siihen, se viedään siitä ja kaikki tiedot lähtee tai muutetaan tunnukset ja muuta. Eli jokaisessa Windows-työasemassa on tällainen Windows-näppäin, niin kuin tuossa keskellä kuvassa, ja L, eli sitä kun painaa Windows ja L, niin se koneen näyttö lukittuu. Tämä kannattaa tehdä aina ja sitten kirjautuu uudestaan sisään, kun siihen tulee taas. Kaikissa näissä tietoturvahallintajärjestelmissä, standardeissa ja muissa niin on tällainen vaatimus, niin kannattaa ottaa, niin kun jos teillä on joku firman ohjeistus, niin tällainen puhtaan näytön periaate. Matkustaessa kannattaa miettiä, mitä asioita puhuu.
junassa tai bussissa tai kahvilassa, mitä siinä näytössä on, onko niin kuin jotain salasta luottamuksellista tietoa, näyttösuojat, kun on autolla liikkeellä ja läppäri tietokone mukana, niin suositus on, että laitetaan sinne takaluukun alle, takakonttiin, ei rikolliset näe siinä, mahdollisuus tekee rikollisen, niin jos se on siinä etupenkillä se tietokone tai matkapuhelin, tunnin matkapuhelin, niin se on niin helppo ottaa siitä haltuun. Verkkoja kun käytetään, jos mahdollista käytetään sitä kännykän verkkoa, jaetaan sitä matkalla. Sitten etätyöasiat, sitten enemmän ja enemmän korona-aikana tuli etätyöasiat. Jos teillä on jotain ohjeistuksia firmalle tai muuten, noudatetaan niitä kotonakin, eli pistetään ne näytöt lukkoon silloin, kun jos on firman koneet, työkoneet, pistetään näytöt lukkoon silloin, kun niitä ei käytetä. Kotonakin kannattaa pitää tietokoneet päivitettynä, eli ne tietoturvapäivitykset, mä sanoin alussa, ne erilaiset haavoittuvuudet, myöskin kotikoneet, koska ne voi olla sitten reitti siihen firman koneeseen kanssa. Käytetään mielellään työskentelyyrityksen antamia työvälineitä. Jarkko mainitti noin pilvipalvelut, niin periaatteessa niin kuin kotikoneellakin pääsee firman pilvipalveluihin kirjautumaan. Jos se kotikone on täysin saastunut, siellä on joku pöpö tai virus tai rikollinen sisällä, niin kirjaudutaan niihin yrityksen palveluihin, pilvipalveluihin, niin se voi olla reitti päästä sinne yrityksenkin verkkoihin. Jos siis käytetään kotikoneita, niin se on vastuullisen työntekijän tehtävä pitää ne kotikoneet päivitettynä. Sitten matkapuhelin, jutut, mobiilit, näitä käytetään enemmän ja enemmän. Sellainen ehkä niin kuin oleellinen tieto tässä ymmärtää, jos miettii, että meillä on niin kuin näitä Windows-työasemia, mistä mä tietokoneita, läppäreitä, pöytäkoneita, tietokoneita. Ja sitten meillä on näitä matkapuhelimia, missä on paljon, näillä voi sähköpostit lukea ja Teamsiin osallistua ja käyttää monennäköisiä sovelluksia, niin kun, nämäkään ei ole 100% turvallisia, sitä mä en ole tässä sanomassa. Mutta matkapuhelimet ovat merkittävästi turvallisempia kuin nämä tietokoneet. Siinä on joitakin syitä. Tärkein syy on siis se, että nämä matkapuhelinvalmistajat, Apple ja myöskin niin kuin Android-puhelimet, niin niissä on hyvin rajattu se, että mitä ohjelmia sinne pystyy asettamaan. Kun mä puhuin niistä user-käyttäjäoikeuksista, peruskäyttäjäoikeuksista ja sitten näistä pääkäyttäjäoikeuksista, niin näissä puhelimissa on vähän niin kuin siis semmoinen user-käyttäjätaso, eli siis ihan mitä vaan ohjelmaa siihen, eli se pitää olla niin kuin Applen hyväksymä ohjelma, mitä siihen saa asennettua, ja ainoastaan sieltä Applen kaupasta, ja Applella on tosi tiukat kriteerit, mitä ohjelmia sinne saa. Eli ne on niin kuin, jos on niin kuin ihan pakottava tarve jotain linkkiä klikkailla, niin ottakaa se kännykkä ja klikakkaa sieltä, ei sillä Windows-työasemalla. Mieluummin ei niitä pakottavia tarpeita toteuteta, mutta jos on. Sitten mobiilien käyttöä, tällaisia perusvinkkejä, niin kannattaa aktivoida se suojakoodi tai PIN-koodi. Vähän niin kuin se puhtaan näytön periaate, eli se, että se lukittee sen näytön, jos ei sitä käytä. Mielellään ottaa tällaisia biometrisiä, eli sormenjälki- tai kasvotunnistuskäyttöön. Se on tosi vaikea kiertää. Sitten kun on nämä suojakoodit tai biometriset tunnisteet, niin pistää aikalukituksen, eli menee vaikka minuutin jälkeen lukkoon automaattisesti. Kannattaa ottaa palveluista varmuuskopiot. Monella meistä on niin kuin ne kaikki meidän perhejuhlien kuvat ja muut siellä puhelimella, niin kannattaa niin kuin pistää sieltä päälle, että se varmuuskopioi pilveenne.
Ja sitten ne kaikki kriittisimmät, niin ne kannattaa ottaa myöskin johonkin erilliselle muistivälineelle USB-tikulle tai useammallekin, että ne on varmasti tallessa. Vaikka on pilvipalveluita, niin ne tiedot voi hävitä. Ja joka tapauksessa se kannattaa varmistaa, että ne tallentuu johonkin pilveen. Ja niin kuin aikaisemmin sanoin, erilaiset käyttöjärjestelmä- ja sovelluspäivitykset. Niin sitten jos jotain niin kuin kuitenkin tapahtuu, niin ei pidä panikoitua. Välttämättä sillä hetkellä ei ole vielä mitään katastrofia. Se voi olla, että sinne on joku virus tullut, klikannut vahingossa jotain. Jos teillä on joku IT-kumppani, IT-asiantuntija siellä verkostossa, niin yhteys sinne IT-tukeen, se on vähän niin kuin soittaisi tuonne 112. Kertoo, mitä on tapahtunut. Sitä konetta ei välttämättä, tai sitä ei kannata niin kuin sammuttaa, mutta se voi sen näytön lukita siinä, koska jos sen sammuttaa ja se voi olla se IT-asiantuntija löytää sieltä jotain vinkkejä, että mitä siinä on tapahtunut. Jos se sammuttaa, niin ne tiedot voi siitä hävitä. Ja sitten Suomessa aivan mahtava niin kuin ilmainen tietolähde on kyberturvallisuuskeskus, kyberturvallisuuskeskus.fi. Erinomainen tietolähde. Siellä on siis todella monenlaisia ohjeita. Siis siellä on tosissaan etätyön ohjetta. Voitte käyttää yrityksessä suoraan niitä. Siellä on niin kuin tosissaan matkapuhelimien, mobiilien turvallinen käyttö. Siellä on myöskin tietoturvaa yritysten johdolle ja hallitukselle. Tosi monia kannattaa mennä, ilmainen lähde. Ja sitten sieltä saa myöskin tällaisia ilmaisia päivittäisiin tulevia infotiivistelmiä. Kerran kuussa tällainen kybersää, että mitä niin kuin on maailmassa erityisesti tapahtumassa. Siinä oli kaikki, mitä tässä kohtaa oli mielessä. Jos on tullut kysymyksiä, niin en ole kuullut. Onko täällä? Katsotaan. Ei ole tullut kysymyksiä. Kysykää silti vaan, näistä ei kannata. Nyt on Jutalla ainakin puheenvuoropyyntö siellä. Joo, mä kysyn tässä näin. Sanokaa nyt sitten, kun sä puhuit siitä, mihin ne salasanat laitetaan sinne. Joo. Niin sitten katsokko tässä tämmöistä vaikka Googlea käyttää, niin tämähän aina ehdottaa joka paikassa, että käytä Google-tilillesi tallennettuja salasanoja. Niin onko se nyt semmoinen, onko se niin kuin yhtään mitään tämmöinen vai mitä sä tähän se suositus on, että niitä ei käytetä sitä, koska nyt sitten, että sitä ei käytä, koska siis siinä on niin kuin siis, no sanotaan, että tämä liittyy niin kuin yrityselämään, ehkä mä sanon tämän suosituksen. Nyt sitten niin kuin yksityiselämässä, jos nyt vaikka Googlessa on Googlessa itsessään on vahva salasana ja kaksivaiheinen tunnistus vaikka käytössä, niin kyllä sitä voisi niin kuin siviilielämässä, mutta se, että sinne tallentaa niin kuin yrityksen salasanoja, koska sehän on se riski sit siinä se, että kun joku saa sen murrettua, niin sitten on ne kaikki salasanat sieltä. Että näissä ammattimaisissa hallintaohjelmissa on niin kuin sellaisia tiukempia varotoimia, että ne toimii esimerkiksi vain yhdellä laitteella ja muuta, mutta ehkä mä nyt sanoisin suositus se, että jos on niin kuin tavallaan yksityiskäyttäjä, niin sitten voi, ja on se toki niin kuin parempi kuin se, että on se Oksala huutomerkki salasana kaikissa palveluissa. Paljastin Jarko salasanan. Nyt nopeasti vielä sitten toinen, mikä tuli mieleen, siis semmoinen meillä niin kuin monilla yrityksillä varmaan on Facebook paljon käytössä ihan niin kuin siis yhdistyksen omassa viestinnässä ja muussa. Ja siellähän nyt aika paljon on ollut sit näitä, että niinku, näitä varastellaan, tai miksi sitä sanotaan, niitä profiileja. Niin, just, että miten sen kanssa pitäisi tehdä, miten se niinku vältetään, tai sitten jos se tapahtuu, niin mitä pitäisi tehdä.
se on se Facebookin saa siis sen, sieltä saa todella paljon turvaominaisuuksia aktivoitua. Et sieltä saa niin kuin, tällaisen kaksivaiheisen kirjautumisen, se kannattaa ottaa käyttöön. Ja sitten sieltä saa siis sellaisia ominaisuuksia, että sen huomaa itsekin, että jos saa uuden tietokoneen tai jossain, sanotaan nyt vaikka mä haluaisin kirjautua jossain kirjaston koneelta Facebookiin, niin sinne ei pelkällä käyttäjätunnuksen salasanolla pääse, vaan se pitää semmoisesta jostain luotetusta laitteesta. Eli mä sanoisin niin kuin se varautuminen, ennakointi, että kannattaa ottaa ne Facebookin tietoturvaominaisuudet käyttöön. Sitten jos se kaapataan, niin siinä on varmaan Facebookilla sitten ohjeet, miten se on mahdollista saada takaisin. Voi olla haastavaa kyllä. Kyllä mä niin kuin noihin ennakoiviin ratkaisuihin. Siis siellä tosissaan on paljon, että ne on niin järeitä itse asiassa ne turvajärjestelyt siellä. Mä uudestaan sanon vielä, että ne kannattaa ottaa. Ne on niin järeitä, että mulla on yksi keissi, mikä tuli vastaan, niin oli siis unohtanut sen salasanan, niin siis sitä ei saanut enää millään takaisin. Et Facebookilla oli sellainen käytäntö vielä hetki sitten, että kun lähetti passista kuvan, niin ne tavallaan tunnisti ja varmisti, että se henkilö on se, ja sitten ne suostui antaa sen niin kuin tunnuksen sieltä, eli jos oli unohtanut sen, mutta ne on senkin poistanut jo, eli siis niitä ei saa sitten takaisin enää. Ne on siis kovia kyllä ne turvajärjestelyt, että ne kannattaa ottaa, ne löytyy kyllä kaikista näistä tunnetuista palveluista, ja jos ei löydy, niin kannattaa ehkä etsiä sitten semmoinen palvelu vaihtoehtona, mistä löytyy. Tuolla on Janne muutama kysymys tuolla tekstikentässä, pääseekö se katsomaan suoraan sieltä? Joo, okei, tuolla joo, niin onkin joo. Windows tyrkyttää taas uutta versiotaan. Kyllä se kannattaa päivittää mahdollisimman pian uusi versio Windowsista. Windowsissa on sillä tavalla, että ehkä tuohon niin että tiedätte, että on näitä Windows 10 ja Windows 11. En tiedä, viittaatko niihin, mutta siis se on niin kuin tällainen niin kuin koko iso versiopäivitys, mutta sen lisäksi sinne tulee sellaisia tietoturvaa tällaisia niin kuin versioita, eli Windows 10 ja 11 on vaikka 2H21, 1H22 ja tällaisia versioita. Niin sellaisenkin kannattaa ottaa ne uusimmat käyttöön, koska siis sitten kun sinne on pistänyt sinne koneelle se, että se ottaa tällaiset niin kuin tietoturvapäivitykset automaattisesti, niin Microsoft tekee siis, puhuin niistä haavoittuvuuksista, ne tekee näihin määrättyihin versioihin, ne tekee niitä, mutta sitten kun on liian vanha, 2010 esimerkiksi, jos on semmoinen vanha versio siitä, niin Microsoft ei enää korjaa niitä haavoittuvuuksia lainkaan. Eli mutta tuohon nyt ei vaan tule pitkä vastaus, mutta teillä voi olla siis, että milloin ei kannata päivittää uutta Windows-versiota, niitä keissejä on sillä tavalla, että ehkä jossain tuotantoympäristössä voi olla joku vanha ohjelma, joka ei toimi enää. Mutta silloin ottaa kyllä tietoisen niin kuin tietoturvariskin, että yleensä sellaiset tietokoneet on suljettu niin kuin internetistä, että ne ei näy siis ulospäin, mutta yleinen ohje on kyllä, että kannattaa päivittää heti, kun mahdollista. Mitä mieltä Excelin tallentaa salasanat ja tuon taulukon sitten laittaa salantanan taakse? Mun mielestä sillä saa parannettu kyllä
kyllä että siihen niin kuin järeä salasana. Sitten toki se juttu, että se Exceli sillä tavalla, että se on niin kuin varmistetussa paikassa. Mulla oli itselläkin kyllä joskus historiassa siis tollainen ratkaisu, joo. On niin kuin parempi kuin se, että on heikot salasanat ja samat salasanat kaikissa palveluissa. Kuinka usein Reititin tulisi päivittää uusia? No, aina kun tulee uusi päivitys, sitä ei välttämättä niin kuin normaali ihminen niin kuin seuraa. Mutta nyt vaikka Jarkko muistatko, että onko, kun Elmonetin kuidun ottaa, niin tuleeko päivitykset automaattisesti siihen Joo, meillä nykyään tulee niin kuin vähän aluekohtaisesti, mutta meillä niin kuin uusimmilla alueilla se Reititin kuuluu niin kuin sillä palveluun, että se on yhtiön omaisuutta ja me ylläpidetään ja päivitetään sitä, että siitä ei niin kuin käyttäjän tarvitse huolehtia. Ja sitten vähän vanhemmilla alueilla se on niin kuin liittyjälle niin kuin siinä liittymätilanteessa annettu. Että varmaan se, niin kuin, jos tätä pystyy nyt itse sitten näkemään, mutta siis niin kauan kun niihin reitittimiin tulee niitä ohjelmistopäivityksiä, niin kauan ne reitittimet on ihan käypiä lähtökohtaisesti, mutta meilläkin nyt esimerkiksi on yksi kampanja, jossa semmoisia vanhoja reitittimiä, johon ei enää ohjelmistopäivityksiä tule, niin pyritään sitten vaihdattaan uusiin, että vaikka ne toimii, niin sitten tietoturva heikkenee koko ajan, mitä kauemmin käyttää semmoista vanhaa, johon se ohjelmisto ei päivity. Eli kaikki nämä niin kuin haavoittuvuusasiat ei sitten korjaannu muuta kuin sitten vaihtamalla se fyysinen laite toiseen uudempaan. Kauhean vanhoja kannata käyttää. Se mitä mä itse käytän tosi paljon, siis niin kuin mikä on niin kuin hieno ihan perus googlaaminen, niin katsoo minkälainen reititi siellä on, katsoo sen merkimallia sitten vaikka, että tietoturvaa ongelmat tai joku tällainen haku, niin sillä yleensä saa, jos tulee niin kuin paljon vastauksia tai jotain tällaisia, niin se on sitten niin punainen lippu, että kannattaa tehdä jotain. Toi on hyvä, niin kuin Jarkko sanoi, siis se mun mielestäni että se on niin kuin osana palvelua, niin se on kyllä hyvä ratkaisu, että se tulee sitä kautta, turvallisuus. Ei tarvitse muistaa sitten. Hyvä. Kiitoksia Janne ja Jarkko. Me on saatu kyllä erinomainen oppitunti ja päivitetty tietoturvaa oikein hurjasti. Ainakin itse ajattelen, että nyt on saanut paljon vastauksia sellaisiin kysymyksiin, mitä on paljon itsekin pohtinut, plus sitten tämmöistä uutta tietoa, että varmaan, jos ei ole jotain tulenpalavia kiireellisiä kysymyksiä, niin siirrytään seuraavaan vaiheeseen ja päästetään tuo Jutta kertomaan vielä näistä rahoitusvaihtoehdoista. Jos teillä on jotain kysymyksiä, niin vielä Jannelle Jarkolle niin tuonne chattikenttään voi toki kirjoitella ja vastaillaan. Mutta Jutta, ole hyvä. Jees, kiitoksia. Ja tosiaan täältä Pokon toimistolta jatketaan, mutta vielä pysyn sen verran tässä aiheessa, että jos nyt yrittäjä miettii sillä, että nyt hänellä olisi vähän tarve tehdä jotakin esimerkiksi sen oman tietoturvan lisäämisessä tai varmistamisessa tai jotain muuta, niin mistä tällaista palvelua voi saada, koska aika harva meistä nyt niin itse osaa sellaista tehdä ja millä lailla kannattaa niin kuin www.elmo.fi, että meiltä saa meihin on yhteydessä. Että. Joo. Ja ylipäänsä siis se toki, mistä niin kuin nyt on tietokoneohjelmat ja muut hakenut ja
varmaan semmoisten kautta sitten. Niin, semmoista kautta joo, että niin kuin mä sanoin tuossa, että semmoinen niin kuin hyvä perusjuttu, että on Windows-työkone, Windows-tietokone, niin kuin tuossa sanottiin, ja se pitää päivitettynä, ja sitten se on jonkunlainen investointi, mutta semmoiset Microsoft 365 Business Premium-lisenssit ja niihin niin kuin semmoiset turvalliset konfiguroinnit, niin sillä pääsee aika pitkälle, 2-vaiheinen tunnistus, niin silloin se turvataso on nostettu sille tasolle, ja kun on yksinyrittäjä vielä, niin se rikolliselle vie sen niin kalliiksi sen homma sitten jo, että ei sitä kannata lähteä lähestyä edes semmoista. Se on Okei, tämä oli vähän tämmöinen aasinsilta nyt niin kuin seuraavaan asiaan, eli mä käyn tässä nyt vielä kurkkaan, että eihän mulla lähtenyt jako päälle. Kerron lyhyesti tähän vielä meidän leader-tuista, ja onko se oikea näyttö? Se näkee 2 näytöllä. Siinä näkyy tuo esittäjä näyttö. Joo, vielä näkyy. Niin. Hyvä. Yes, eli lyhyesti käydään se, että mitä meillä nyt täällä Leader Pocossa on sitten yritystoimintaan liittyviä tukia tällä rahoituskaudella. Ja meillähän on nyt aika kiva tämä paletti, mitä on tarjolla yrityksille. Meillä on investointituet, sitten on aloittavan yrityksen tuet ja yritystoiminnan kehittäminen ja yritysryhmähankkeet. Ja oikeastaan tämän päivän teemaan liittyen, niin keskitytään näihin kehittämistukiin. Tämä on nyt semmoinen tähän juttuun liittyvä, eli tämä on uusi tuki ja tämä on tarkoitettu nyt nimenomaan yritystoiminnan asiantuntijapalveluille ja tällaiseen kehittämisasiaan. Ja täällä on esimerkiksi mainittu, että tällä voidaan hankkia teknologiaa ja digitaalisia ratkaisuja, jos tarvitsee jotain kehittämistoimenpiteitä, niin tätä voi hyödyntää. Ja käytännössä varmasti kaikkein eniten käytetty näistä kehittämistuista tulee olemaan tämä vakiintuneen yritystoiminnan kehittäminen, 3 000 €. Ja tämä on niin sanottu vakioitu kertakorvaus, eli siis se on suomeksi sanottuna se on 3 000 €, ei enempää eikä vähempää. Teidän täytyy osoittaa, että te hankitte tämän vähintään 3 000 € edestä asiantuntijapalveluita, ja sitten siellä voi olla toki jotain aineita ja tarvikkeita, mutta niin kun ensisijaisesti tämä on tarkoitettu näihin kehittämis- ja asiantuntijapalveluihin. Tämä tuki ei ole tarkoitettu investointeihin, eli investoinnit täytyy tehdä sitten investointituella. Ja se on melko helppo hakea, ja siellä tietenkin toivomme, että laitetaan liiketoimintasuunnitelma mukaan ja vähän pyydetään tietenkin toimivilta yrityksiltä myöskin viimeisiä tilinpäätöstietoja, koska Leader-rahoitus on sellainen, että jo siellä laissa sanotaan, että tämä on tarkoitettu niin kuin semmoiseen yritystoimintaan, joka on kannattavaa ja jolla on niin kuin tulevaisuutta, niin semmoiset asiat sitten tarkastetaan. Mutta tämä on hyvä tukimuoto. Tätä voi yritys hakea jopa 3 kertaa tällä rahoituskaudella. Ja tosiaan niin kun nyt monipuolisesti, kun fundeeraatte niitä oman yrityksen kehittämisasioita, niin tämä on varteenotettava. Tuossa noin 2 muuta on sitten tämä kehittämistoimenpiteen valmistelu on lähinnä sitten sellaiseen, jos tarvii hommata vaikka nyt liiketoimintasuunnitelmaan apua, johonkin laskelmiin apua, niin siihen on tämmöinen 2 000 € tuki. Ja sitten tämä yritystoiminnan suunnittelu on tarkoitettu nyt ihan sitten semmoiseen aloittavaan yritystoimintaan. Mutta tänään täällä on nyt niin kuin pääasiassa paikalla niin kuin jo toimivia yrityksiä, niin tästä kohtaa oikeastaan sanoisin tuon ykköskohdan ja tähän teemaan liittyen. No sitten on tietenkin investointituet ja energiainvestoinnit, niihinkin tälläkin ohjelmakaudella, kuten edellisilläkin saa rahoitusta. Ja nyt täytyy muistaa, että nämä investointituet, niin näiden pitää sitten kehittää jollain lailla sitä yrityksen toimintaa, eli ihan semmoisiin korvausinvestointeihin tätä ei
myönnetä, että jos vaan niin kuin vaikka rakennus maalataan, niin se ei ole mitään, se ei niin kuin kehitä mitään, että se on niin kuin korvausinvestointi, mutta jos siihen nyt liittyy jotenkin muuten sen rakennuksen uusimista, niin siihen yhteyteen voi sitten sen maalauksenkin lisätä. Mutta meillä on nyt semmoinen, että se kustannusarvio, milloin tullaan tänne Pokon puoleen, niin silloin puhutaan 5 tonnin-100 tonnin hankkeista. Ja sitten aivan uutena on tämä energiatuki, mikä on tosi hyvä juttu, eli me voimme myöntää tällaiseen, jos niin kun siirrytään uusiutuvaan energiaan tai parannetaan yrityksen energiatehokkuutta, niin siihen voi hakea tukia. Aurinkoenergiaa, sitten näitä erilaisia lämpöpumppuja, niin niiden hommaamiseen. No mitäs muita niin kun, ehtoja ja määriä täällä on, eli tosiaan investointituissa pitää olla jo Y-tunnus, eli siis toimiva yritys. Ja me Leaderissä rahoitetaan nyt tällä ohjelmakaudella vain mikroyrityksiä, jotka työllistää alle 5 henkilötyövuotta tai liikevaihto tai tase on alle 2 miljoonaa euroa. Ja niin kuin mä tuossa jo sanoin, niin pitää olla niin kuin edellytykset jatkuvaan kannattavaan toimintaan. Sen takia me pyydetään vähän niitä tietoja siitä kuluneesta toiminnasta. Investointituen määrät Juupajoella ja Mänttä-Vilppulassa, ne pääsi tämmöiseen kakkostukialueeseen, niin tukiprosentti on 35, Ruovedellä 30 ja Virroilla riippuu vähän missä yritys on. Jos on harvaan asutulla maaseudulla, niin tukiprosentti on 30 ja ydinmaaseudulla 25. Nämä eri tukitasot johtuu nyt siitä, että tämä kyse on maaseuturahastosta ja maaseudun kehittämisestä, niin nyt maa- ja metsätalousministeriö on halunnut niin kuin erityisesti painottaa, että tämä tuki tulee tänne oikealle maaseudulle, niin sen takia meillä täällä on vähän korkeammat tukiprosentit kuin sitten tuolla kaupungin läheisellä maaseudulla. Ja niin kuin ennenkin, niin kaikissa näissä tuissa, niin kun se hanke on vireillä, niin sen jälkeen tehdyt toimenpiteet on tukikelpoisia. Siellä sitten kaikenlaisia liitteitä ja muita tarvii olla, mutta ne kannattaa sitten siellä katsoa tapauskohtaisesti. Kaikki hakemukset tehdään Hyrrä-järjestelmässä, eli vain ja ainoastaan sähköinen haku on mahdollista tällä ohjelmakaudella. Ja Hyrrä-järjestelmään on tämmöinen vahva tunnistautuminen, eli sinne mennään suomi.fi-systeemin kautta ja tosiaan vahvalla tunnistautumisella sisään. Ja siellä sitten kysytään asioita, mitä myöskin liiketoimintasuunnitelmaan olette tehneet. Ja se, mihinkä nyt erityisesti toivomme, että kiinnitätte huomioon, niin teette selkeän suunnitelman, mitä tällä hankkeella tehdään ja mitä se maksaa. Ja mihin ne hinnat perustuu. Ja investointien kohdalla, niin jos on yli 3 tonnin hankintoja, niin silloin ne pitää kilpailuttaa. Ja oikeastaan en nyt sen tarkemmin tässä kohtaa sitä käy. Sitten on vielä nämä aloittavan yrityksen tuet, eli sekä päätoimiselle että osa-aikaiselle yritykselle, jos sellaista ollaan käynnistämässä, niin sinne on omat tukimuotonsa. Sitten semmoinen asia, mikä on hyvin mielenkiintoinen ja mitä me varmasti tässä Pokon alueella tullaan nyt oikein erityisesti markkinoimaan täällä, on tämmöinen yrityksen ostamisen suunnittelu. Eli suomeksi sanottuna, jos on niin kuin, omistajan vaihdoksesta kyse, niin silloin kannattaa tämä tuki hyödyntää. Nämä on myös näitä vakioituja kertakorvauksia, joko 2,5 tonnia tai 5 tonnia. Eli me kaikki tiedetään, että jos yrittäjä rupeaa fundeeraamaan, että se rupeaa myymään sitä yritystänsä, niin siinä yhteydessä tarvitsee tehdä monimoisia laskelmia ja suunnitelmia, ja ne on asiantuntijatyötä, joka maksaa. Se, mikä tästä täytyy huomioida, että tämän tuen hakijan pitää olla se, joka suunnittelee sen yrityksen ostamista. Ei se, joka on myymässä, vaan se, joka on ostamassa. Ja sitten uutena asiana on myöskin tämä maatalouden kokeilutuki, eli täällä on 3 eri tukimahdollisuutta ja tällä voi nyt niin kuin testata ja pilotoida jotakin aivan uutta siihen maataloustuotantoon, jos on niin kuin vaikka suunnitelmissa jotain
jotain aivan uutta, niin tämä kannattaa muistaa, että tämä on aika mielenkiintoinen. Meillä on melko vähän tästä vielä kokemuksia, mutta ottakaa reippaasti ja empimättä yhteyttä, niin katsotaan, että jos teillä on joku semmoinen kokeiluidea, että menisikö tämä tänne. Ja sitten vielä tuttu juttu, eli nämä yritysryhmähankkeet, tässä on todella hyvä tukitaso, eli 75% kokonaiskustannuksista. Idea on se, että tämä on kehittämistoimenpiteisiin ja siellä on niin kuin, sillä yrittäjäporukalla on joku yhteinen juttu, mitä kehitetään. Siinä on siis näitä yhteisiä toimenpiteitä ja sitten voi olla niitä yrityskohtaisia toimenpiteitä. Ja mukana yritysryhmässä voi olla 3-10 yritystä. Se, mikä ehkä nyt muutoksena viime ohjelmakauteen on se, että tässä hakijana voi olla ainoastaan joko julkisoikeudellinen tai yksityisoikeudellinen yhteisö. Eli yritys yksin ei voi olla hakijana. Mutta tässä on monenmoista mahdollisuutta, mihin tätä kehittämistukea voi käyttää. Ei investointeihin, vaan kehittämistoimenpiteisiin. Tällä aika reippahasti kerroin nämä meidän tukimahdollisuudet oikeastaan lähinnä juuri sen takia, että muistatte että meidän mahdollisuudet ja meidän POKon strategiassa tälle rahoituskaudelle älykäs ja elävä Ylä-Pirkanmaa, niin meillä on linjattu, että 50% meidän tuesta kohdistuu nimenomaan niin kuin elinvoiman kehittämiseen, eli siis mukaan lukien siellä suurimpana osana on tietenkin kaikki yritystuet. Eli haluamme nimenomaan tähän yritysten kehittämiseen panostaa. Ja on hienoa, että meillä on nyt näitä erilaisia tukijuttuja. Ja melkein sanoisin niin, että jos teillä nyt jotain vähän on mielessä tämmöisiä kehittämisasioita, niin ottakaa ihmeessä yhteyttä jo ihan siinä alkumetreillä, että me tosi mielellään autetaan ja katsotaan niin kuin porukalla, että mikä noista tukimahdollisuuksista sitten sopisi kulloiseenkin juttuun. Siellä on myös niitä asioita, mitkä ei mene tähän maaseuturahaston tukien sisälle, niin käydään nekin sitten läpi, mutta mieluummin niin päin, että ette kauheasti tee etukäteen työtä, vaan sitten jo ihan siinä, ettei niin kuin tehdä turhaa työtä, vaan sitten heti alkumetreiltä varmistellaan. Mutta sen verran vielä loppuun, että tosiaan tämä tämän päivän juttu, jos on sellaista tarvetta teidän yrityksessä, niin muistakaa tuo 3 tonnin kehittämistuki, että jos on niin isoja korjaustoimenpiteitä tai jotain päivittämistoimenpiteitä, niin se on yksi mahdollisuus. Jees, asiantuntijapalveluista vielä sen verran, että näistä kehittämistuista, että siellä ei niinkään ole sitä kilpailutuksen, tai siis totta kai kannattaa kilpailuttaa, ainahan yrittäjän kannattaa kilpailuttaa asioita, mutta siellä on semmoinen laskennallinen peruste, että asiantuntijapalvelut ei saa maksaa yli 900 € päivä ilman alvia, että se semmoinen raja siellä on. Mutta mielelläni vastaan. Tässä oli tämmöinen rahoituspläjäys. Kiitoksia. Kiitos Jutta ja toki vielä voitte muiltakin kysellä, mutta niin kyllä nyt tuntuu siltä, että me ollaan saatu aika tiukka tiivis paketti tietoturva, digirahoitusasiaa ja upeasti tässä testattiin taas näitä Elmon toimivia yhteyksiä, eli hyvin pelasi linjat jälleen kerran. Taidetaan pikkuhiljaa nyt sitten lopetella ja lähteä katsomaan, että kuinka kova pakkanen siellä mittarissa mahtaa tälle illalle meitä odotella. Tosiaan mä laitan kaikille huomenna varmaankin viestiä saan varmaan tuon tallenteen ladattua ja tässä me nyt ollaan kaikki varmaan tuttuja sen verran, että jos on rahoitukseen tai näihin tietoturva-asioihin kysyttävää, niin nyt tiedetään, että mihinkä osoitteeseen käännymme. Kiitos paljon osallistujille ja kiitos paljon Jarkko, Janni ja Jutta. 3 kovaa jiitä saatiin hyvä tilaisuus aikaiseksi. Kiitos teille.
Kiitos kaikille. Kiitos paljon. Hei hei. Moi. Kiitos, moikka. Kiitos, moi. Kiitos.